Moikka, me tehdään uusi ja yksi meni pieleen. Mikä seuraa mua Switchiin? Mitä me teen? Niin mikä seuraa mua Switchiin? Niin Konni? Sitä ei voi painaa tätä. Mitä passista? Tää on varmaan maailman ruumiin passi. Kontokaustalla. Sanokaa, jos te tuutte tuossa Simpatsinen leirille. Mä oon joksikin meinut huomenna varmaan. Eikö sä oo? Tuuks sä Onni? Onni, mennään peliin. Onni, mennään peliin. Ja mulla on skinejä, jos haluatte tietää. Vaan 24. Ja pikakseen on, backlingeja siis 54. Backlingeja ja pikakseen on 45. Glidereita on 32. Älä kiittoo. Onni. Ja sitten näitä on 1. Näitä on 19. Näitä kontrailla auroja on joku 40 miljoonaa chilliä loputtomasti. Kommentoikaa siis. No niin, mikä kuva sulla on? No sairaan roma. Kattokaa, kommentoikaa onks toi hieno skini. Mun mielestä ei hirveä. Tuossa ei ilmaisiksi. Se on toinen mielestä. Mun mielestä se. Tuohon meni vahingossa yli. Voi himmetti. No. Ei. Missä on hyvä? Niin, nyt tää on hyvä. On sulla vähän näkyy. Mitä sitten? Näytin sun naama. Kohta näette sen mun. Laitan tähän näytölle nyt ton mun käyttäjän nimen. Jos haluatte. Ja menkää sitten. Mä en mene piilossa, menisit jos tässä oltais piilosta. Mä menisin tonne taakse. Mä menisin, en osaa sanoa. Mä menisin tonne eteen. Onks tää medaljongi? Tuo on Masked Blood Froxin lähellä toi medaljongi. On. Varmaan tonne. Mä en löydä tätä. Ja miksi sä seuraat mua? Ei, mä haluan sen medaljon. Toi on Fludefroxis ja toi on ihan saakeli vaikea saada. Ei hemmetti. Oikeesti, mikä hitto tätä peliä vaivaa? Vitu glideria, hemmetti mut loppu. Eihän tuut mulla. Ei tuolla. Ei tuolla oo tota bossia. Ei niin. Miksi sä tuut mulla? Eikö mä saa mennä silloin? Et tuu mulla. Mene sitten tänne, jos olisi sopii. Ei vaan, mä menen tänne uudelle läntipaikalle. Niin, sä mä saa tulla sinne. Ei vaan, mä haluan muuttaa toi yksinkin. Missä on toi uusi paikka? Toisella kertaa sä et saa tulla sinne. Saa. Nyt mä edän mun. Jaa, Jaska. Missä on se uusi ländipaikka? Ei vaan, en mä tarkoita tätä. Mikä? Ne piti tulla uusi ländipaikka. Niin, kyllä piti. Mä näin YouTube-videossa. Sorttiko. No jotain tänään kuva varmaan illalla. Ja teen läksy nopea. Mä oon sitten 11-vuotias. Mikä myös tilaa mun kaverin YouTube-kanava. Todellakin on hyvin videoita. Ootte varmaan nähnyt tuolla Simpatsin leirillä, mut niin Konni. Ja Onninkin varmaan. En osaa. Mulla on vaan yksi ase. Jee, mammutista. Mammuttikissa. Uusi ase. Se heti. Mitä terisi? Niin. Sopo. Miten mä menettänyt tosta damagea? Tai no.
Löysin hanskat. Oikeesti tuolla piikkei. Täällä on 2 hanskaa. Hanskat. Mä löysin Jonni noin uudet hanskat. Sporkombat. Oli täältä sillalta löytää. Oli täältä sillalta löytää tavalliset hanskat ja noin uudet. No. Legit mä avasin kartan ja mä juoksin. Mä melkein kaadun. Mä melkein hyppäsin alas äsken. Ja siitä saatiin tuollainen ison slurppikannu. Onks Fortti kiva teidän mielestä? Onni mielestä on. Niinkö? Te myös kiitos. Täällä on joku, minkä mä tapan. Tule tänne. No tiimiä. Se saa pelaa. Mitä? No niin kuin tuttu. Missä sä oot? Noniin. Joku ihme ääni. Noniin. Oliko toi Aadan puhelimesta? Oli. Se rannikkaasta. Se nukkuu minua. Mikä hiton ääni? Kai ei edes. No niin mä löysin varmaan maailman hienoimman hyvimmän piilo. En löytänytkään. Ja tulee tekee kapteeni käskeen ja piilos tässä. Niin Konni. Niinkö? Onni. Onni. Eikö me tulla tekee... Ei! Ei! Mä menis nokkiin. Haittais jos mä en pääse tonne. Tule hakemaan mun korttia. Toi on siis oikeesti. Toi on kilometrin päässä. Ei voi olla. On. On, mä sanon nyt, että on. Se tuli on kilometrin päässä. No miksi toi väärää suuntaan? Ei vaan mä menen hakee pädillä. Menen pädillä. No vaan niin. Miksi sä menit tonne? En mä tiedä. Meidän toi on huono asia, koska... Tää pumppu. Ei, vaan tää. Tää on ärsyttävä asia. Pumppu! Ei, tämä. Se osut pumppuun äsken. Liitto. Ei sitä ole päivä tossa. Ei siinä ole pitkä matka. Oikees. Mä en hae sun korttia kohta. Voi jättääkin. Heippa. Otan tän. Joo. Ui. Ui. Mä menen vähän tällä. Tuolla päin. Mistäpä tiedän paljon. Mä panen tuolla. Et jos se on sniperi, niin mä otan sen. Koska Mitä? se oli mun Mikä se niinku? sniperi. Tossa on äijä. Tapas se sun botti. Miksi mä tappaisin ton? Koska toi on ihan botti. No tää pätkii ihan saakeli paljon. Tää pätkii ihan sairaan. Toi on Onni, toi on. Täällä on. Mä tapan tän nopea. Jos sä et pääse peliin, Anni. Aika lovi. Näkää tulko tyypä. Onneksi tää näyttää kuinka paljon kilometrejä on tänne. Mä jään Stormiin, mutta mulla on onneksi tällainen Juice-polli. On miettä tässä on noita rebootteja niinkö. En mä tiedä millä mä pääsen nopeammin. Mä menen näillä ihmejutuilla. Mä muista Stormia. Ei saa haittaa, koska sulla on toi legendaarinen tyyli. Onni mä laittaa toi kamera pois päältä. Kamera pois päältä. Tosta jutusta. Noniin. Onni mä tuun hakee sut. Tänne. Onni kato minkä. Se on maailman parhaan aseen. Onni. Oikeesti. Minkä? Tällainen, missä on tällainen tähtäin. Tää ei oo sama mikä sulla on. Joo.
Oho. Joo, mitä? Mikä juttu äijä? Ei sinne. No toi miksi Onni sai ilmaisen auton? En mäkään kyllä tajua. Mä lähden nyt sun autosta, tää on ihan... Mäkään, että mulla on pumppu, missä on 2 panosta. No hyvä juttu. Se on paska. Vähän Mä. Harmi, että tässä ei pyörii. Leikit vois vaan... Oota, onks tää tuolla? No voi hemmet, mä ragin täällä. Tonne meni meidän termiitit. Ei oo enää termiittejä. Onne ei oo enää termiittejä. Onne. Miten nyt? Ja mä heitin noin. Mä tuun tonne myös. Et tavattu tarkkuu. Et avaa. Toi mun. Mä löysin toi eka. Mä en ottanut tota. Hei. Hei. Lähde ei haittaa. Ei toi ole niin vakava juttu. No niin. Laisinkohan minä. Tää tulee olla varmaan joku 15 minuutin video. Täällä riiputetaan jälleenkin. Mä en tiedä, osaaks tästä. En mä jaksa tuonne. Mulla pätki ihan saakelin paljon. No paskaa. Joksoo tää pätkii niin hitoon paljon. Tuo riiputtaus jo tehtiin jo. Onni, tuu mun luo! Äläkä lähde karkuun. Hitto. Leoba jabba chingapala. 14 ja. Tästä tulee niin ällät meille, me ei voi tätä. Kohta seuraava video tulee huomenna, mikä tulee ole 15 ilman pikaksia haaste. Niin kanne. Mitä builfattia täälläkin? Mä lähden mukaan. Mä haluan tulla leikkiin täyttäkään. Mennä. Rikotaan tää! Riko! Vittu tää. Tää menee rikki. Miksi sä hyppäsit noin kaukaa? Ei tuolla ollut edes ketään. Jos siellä olisi ollut. Mä löysin löysin Joni poran. Se mäkin löysin. Varo! Mä voin tappaa, mene se luuttaa. En luutakaan. En lähde. Näillä on joku botti hitto apuna, sen jäi osaa itse pelaa varmaan. Ei saakeli muuta. Tänään on medaljongia, ei lähde. No niin medaljongia. Mitä? Miksi tässä kartassa ei näy medaljongia? Mulla näkyy. Hitto hyvin. Siinä mullakin. Tarvitsee hanskoi tappamiseen. Tarvitsee. Ihan sama jos me hävitään. No tarvitsee. Mä lähden tällä Jonni. On niin vaikeeta varmaan. Mä lähden tällä Jonni. Me hakee mun kortti. Ihan sama jos kuollaan. En mä mene vielä. Menet. Mä käsken sun. Meidän Jonni aio vielä. Se on niin nopea. Mutta no on niin vaikea. No ei uskalla vaan tappaa mua. Millään muulla asialla. Tuossa on pora. Vaan tuossa on snipu. Tuossa snipu sä voit sinne panna heduun, että ne kuolit. No on tuolla. Ja hyvin. Mikä tää on? Tuolla! Ota varo! Ihan sama rakenna. No ihan sama. Mä olin No niin. tänään. Heippa. Ja laittakaa itse shoppiin Viteron Forma 5516. Heippa.